Tällä kertaa vähän perinteisempi kulkuväline alla ja suunnitelmana olisi tehdä tämmönen kahden päivän ahvenen kalastusreissu. Soutelen tommosen vajaa 10 kilometriä yhdelle laavulle yöksi, jolloin olisi tarkoitus yöpyä Riippumatossa ja soudella sitten huomenna suurin piirtein sama reitti takaisin. Tähän osuu pari tällaista pidempää järviylitystä matkalle ja ne olisi tarkoitus vetää, mutta muuten sitten enemmänkin heitteluhommia. Ei vielä selvästi iso ahven syönnillä. Näitä kyllä tulee. Nyt ollaan kyllä sellaisilla paikoilla, että ihan varmasti on isompaakin ahventa. Pitää vaan ottaa, että milloin niiden syöntiaika alkaa ja pitää olla oikein uistin silloin vedessä. Tässä on nyt pyörinyt lottoruletti. Kokeiltu vähän kaikki värit, mitä multa löytyy. Tää on nyt viimeinen, joka lähtee. Ihan tuliterää pakasta vedetty. Toinen heitto taisi olla. Ihan sopivan kokoinen pannuahven. Tehdään tämmönen taktinen 50 metrin paikan vaihdos. Sinne suuntaan, mistä suurin osa noista tärpeistä tuli. Nyt on isompi. Heti tunset on vähän isompi. Kyllä, kyllä, kyllä. Tai tommonen 350 grammaa ehkä. Mä oon ollut 5 tuntia vesillä ja ihan hyvin on tullut tuommoista peruskoon ahventa, mutta isommat vähän harvemmassa. Onneksi yksi kuitenkin vähän reilumpi ja vielähän tässä on päivää pitkälti jäljellä. Tässä varmaan heittelen vielä pari kaislikkospottia, mutta alkaa jo iltapäivä olla sen verran pitkällä, että pitää hiljalleen ruveta siirtymään kohti sitä laavua, että kerkee illaksi sinne. Ahven. Ja sekin näköjään popperiin iskee. Taitaa valitettavasti olla hauki.
Oho, tuli vähän reilu. Tänään meikäläisen eräkeittiössä tarjoillaan suhteellisen tuoreita ahvenfileitä ja vähän vähemmän tuoreita kalkkunahodareita. Tästä kun saa tän ruoan syötyä, niin pistän varmaan valmiiksi tuohon jo riippumaton ja käyn sitten tuossa, tuossa oli matkalla tuommoinen kapeampi virtapätkä, niin käyn siinä varmaan heittämässä popperia ja ehkä jikiä siinä alavirrassa. On kyllä luvattu niin kuivaa, että en jaksa kyllä virittää tarppia. Jos rupeaa satamaan, niin menen sitten tuohon laavun alle nukkumaan. On tää niin paljon mukavampi katella taivasta kuin pressukangasta. On se hauki. Tuolla virran puolella mosahtelee sen verran, että saattaisi popperi kelvata. Aika makea paikka kalastella. Aurinko laskee tonne virran loppuun. Mistään ei kuulu mitään muuta kuin kalat mulahtelee rannoilla. Kyllä siinä joku iso kala on. Lähteekö perään? Eiku mikä tää on? Onko se säyne? Taitaa olla säyne. Tästäkin saisi vissiin ihan ok ruoan, mutta sen verran myöhään on, että saa päästä takaisin. Niin kuin varmaan kuulee, niin aikamoinen itikkakonsertti täällä, mutta onneksi se pysyi verkon toisella puolella. On kyllä voimaa.
menee siimat kyllä soluun. Pitkä hauki. On vähän kevyet vehkeet tämmöseen hauki. Vähän pieni haavikki. Meneekö se haavi? Meni se ja lähti just irti. Pääkalona tällä reissulla on ollut ahve, mutta nämä suurimmat tärpit on ollut kyllä ihan jotain muuta. Ei ole vissiin ahvenet vielä oikein herännyt. Tai sit mä oon väärässä paikassa. Ahven tuntuisi olevan vähän heikolla syönnillä, niin taidan käyttää tän hiljaisen hetken siihen, että soutelen tonne muutaman kilometrin päähän, missä näytti olevan seuraavat vähän lupaavammat heittopaikat. Se on päivän ensimmäinen ahven. Oi, oi. Ei kun tarttuu uudestaan. Toinen iso hauki tällä reissulla. Haukihan tuntuu olevan usein semmoinen kala, että silloin kun sitä yrittää, niin ei meinaa tulla millään. Ja nyt kun yrittää ahventa, niin näitä hyvän kokoisia haukia iskee jikin ja lippaan. Soutelin ehkä tuommoisen 3 kilsaa ja vaan pari tärppiä siinä aikana. Ja
Nyt pysähdyin tähän samalle kaislikolle, missä eilen oli eniten tapahtumia, jos tästä saisi vielä pannukarkeet matkaan.